Ja tervetuloa takaisin Minecraftin juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 17. päivä. Ja kyltissäkin lukee numero 17, eli oikeassa paikassa ollaan. Mitä tänään tehtäisiin? Tänään on jousiammunnan vuoro. Aarrekirstusta löydämme tarvittavat välineet, eli jousen ja nuolet. Ja ei muuta kuin jousiammunta alkakoot nyt. Susi aloitti kisan. Katsotaan, miten hän onnistuu. Joo, Susi osui kaikkiin maalitauluihin. Hieno homma. Nyt on teräksen vuoro. Katsotaan. Ja jousiammunnalla siis tarkoitetaan ampumista jousella ja nuolilla. Nuolet tähtätään maalitauluun ja tarkoituksena on osua nuolilla maalitauluun. Siis ei, päinvastoin. Että joo, ja jousiammunta on tekniikkalaji, kuten esimerkiksi näytösvoimistelu tai koripallo. Mm-hmm. Molemmat kilpailijat osuivat kaikkiin maalitauluihin. Me onnistuimme taas kaikessa. Nyt meitä on tuossa koivun alla odottamassa palkinto, ja aarrekirstusta saadaan mitä? Arvon katsojat, tämä on mestarin nuoli. Lumottu mestarin nuoli. Terävyys 5 on, okaat 3 on, täydellistä. Mennään ja asetetaan tämä mestarin nuoli sille tarkoitetulle paikalle. Tehtävä suoritettu. Huomenna on luvassa 18. luukku. Toivotan kaikille oikein mukavaa keskikesän juhlan ototusta. Ja ei muuta kuin näkemiin.